Moro kaikille, täällä on suomalaiset eskimot ja nyt meillä on 2 uutta jäsentä, Arttu ja Samu. Moro! Jo elikkäs tällä kertaa me kuvataan What's in my mouth challenge. Ja ideana on siis se, että me otetaan 10 sentilitran shottilasin tavaraa ja jonkun tyypin silmät sidotaan huivilla ja se ei tiedä mitä se on ja sitten se vetää sen melko varmasti aika pahan jutun. Jee, tästä Elikkäs ensimmäisenä kilpailijalla on Samu ja nyt me sidomme hänen silmänsä. Näin. Nyt meni suu. Sidomme hänen suunsa. Eli hän ei pysty syömään. syömään. Juomaan. Vielä sä opettelee solmunistus. Näin. Joo, ja sit menee se shotti. Joo. Joo, eli nyt tää shotti on valmis. Ja siellä on tätä. Eli Tämä on siis. me ei haluta sanoa sitä, ja se on, ja sitten vielä No niin, ja nyt on shotti valmis ja annetaan Samun laulaa. laulaa. No niin, siitä vaan sitten. Oi solen joo! Ja se Ja pitää. jos on paha, niin pikku tippa, ja jos on hyvä, niin vaikka koko lasin. Joo, kyllä. No niin, nyt vaan hörppäset sitä. Eikö se olekin hyvä? Kyllä, siellä oli wasapia, tapaskoa ja sitruunamehua. Suoraan papanaamaan. Mä oon nähnyt sun ilmeen. Nytten meillä on Ville, te ruuhkaletti. Ja seuraavana osallistujana. Joo. Silmät kiinni. Ei suuta. Näin. Brr. Ja nähdään. Joo, elikkäs nytten Villen juoma on valmis. Ja se näyttää täältä. Ja se on nähdä kerrosta myös. Mä en tiedä, se melko varmasti ei näy kameralle, vai näkyykö? Näkyy. Hyvä. Ja siinä siis on ihan vähän tätä, joka on siis sitruunamehua. Ja tätä ja aika paljon tätä. Kyllä. Joo, mennään katsomaan vähän Villen reaktiota. Joo, eli nyt Ville on valmis ottamaan shottinsa, vai oletko? Olen vaan. Hyvä. Ei tarvitse kokonaan. Nyt on vaan vähän se. Joo. Eli nyt Ville. Nyt. Maistuu appelsiinilta. Appelsiinilta! Oli antaa mennä Älä. vaan. Täysille vaan. Maistuu tosi hyvälle. Mitä? What? Ville on kova! Mitä? Maistakaa. Tää ei oikeesti pahaa. Mitä? No niin, ja nyt on vuorossa Arttu. Näin. Ja nyt tästä lähtee kolmas ottaja. Yeah. Joo, ja tässä on. No niin, ja nyt Arttu on vuorossa ja hän juo tuon. Missä tää on? Sano kasti, kun siinä on se raja. Mikä raja? Raja, että missä niinku menee, että en leikytä. Siinä on. Pistä nyt käsi vaan siihen ja juo. Siinä oli. Niin. Pistä käsiä juonut kiitos. 3, 2, 1 ja lähtee Arttu. Pekka oli Mitä tässä on ollut? Tulas keittiö! Tulipas keittiöön! Siinä oli kaikkea! Siellä oli hunajaa ja rypsiä ja ruissia ja wasapia ja kalaa. Kalamaustetta. Ja sit siinä on rypsi. Ai, mitä tunnelmaa. Tää ei ollut siellä. No siinä ei ollut lusikkaa. Hyvä. hyvä niin. Sitten toi onnita Julle. Ja nyt on toisiksi viimeisenä on Onni. Ja tästä lähtee 4. pari.
Niin, tässä on vuorossa. Tehtiin onnita. Siellä on tätä. Tätä. Totta kai. Hyvää. Sitten tätä. Ja lukekaa tuosta. Tämä on Älä siinä kyllä. tollasta. Sitten se on siinä. Nyt on Onnin vuoro ja tästä lähtee. Oh my, missä se vesi on? Se on siinä. Missä ei siinä? No niin. Älä oksenna sitten. Joi kaikki! Onko hyvä? Siinä on... Tulista. Kyllä, sen niinku tarkoitus oli. Siinä oli Siinä oli poppamies ja apeeno. jalapeena juttua. Kyllä onni tulista kestää. Ja niin minäkin maustiin. Se oli pahaa. Mä uskon. Joo. Nähdään. Oh, get wrecked, son. Der. Se oli jauhoja. Hienoa. No niin, mennään tekemään sulle se shotti, me ei ole helpotettu sitä vielä. Noniin, ja täällä on tämmönen. Look at this. Look at that shit. It's amazing. Look at that shit. It's amazing. It's amazing. Noin. Amazing. Hänen Jullen reaktio. Noniin. Joo, elikkä Julla on täällä nyt vetämässä sen... En kerro mitä vielä. Niin. Onko te näitte sen tuossa aiemmin? Te nyt. Antaa palaa. Melkein meni ohi. Mikä toi oli bää. Ei se mitä se on? Ole, antaa mennä vaan lisää. Arvaa mitä se Se on. oli liian vähän. Noniin. Mikä toi? Arvaa mitä se on. Blä. Kuuluu blä. Arvaa. Kananmuna. Raaka kananmuna. Raaka. Joo, ja siinä oli kaikki me 5 tyyppiä. Ja hyvä, kun jos katsoitte, niin kommentoikaa kaikkea semmoista kivaa ja tilatkaa kanava. Jos on hyvä kanava. Ja se tällä kertaa perjantai ja se on moro.